tälle yhteen. Mä niinku äänkäsin teidän bändiin. Tulisiko teille, minkälainen yhteistyö teille tulisi? Et tulisi varmaan hyvin semmoinen mielenkiintoinen miksturi tällaista rockipunk-henkeä ja sitten tällaista glamour. Et pojat varmaan ottais, niinku mehän muutenkin mätsätään tälleen, glitterit löytyy molemmilta. Teitä on muutenkin nyt vähän mätsäilty täällä, niin mitäs sitten kun kohteen ei olekaan se Tommi siellä enää kumppaneineen stailaamassa teitä? No, onhan se aika surullista, että se on aika luksusta, että ei ole tarvinnut itse miettiä vaatteita tai meikkejä. Että. Mutta siitä on kyllä, ollaan ainakin itse ottanut opiksi niistä, niin kuin mitä on sanottu, että sulla sopisi tällainen ja tällainen. Että. No mitäs pojilla tämä stailauspuoli sitten? Miltä se on tuntunut? Oikein hyvältä, itse asiassa yhteistyö jatkuu tämän jälkeen Tommin kanssa, että ollaan tultu hyviksi kavereiksi tässä ja homma toimii. Teillä on tuossa vähän tuommoista promomatskua vierellä. Kerrotko siitä vähän? Tässä tosiaan on ihan uutta Last Panda -musiikkia. Ollaan tehty huipputuottajien kanssa uutta matskua ja tästä löytyy myös kisakappale. Ja tästä tulee kova juttu vuonna 2013. Uskotte vahvasti siihen? Totta kai. Eihän sitä nyt, pitää sitä nyt omiin hommiin uskoa. Teillä oli vähän pyrotekniikkaa tuolla lavalla ja hattu oli liekeissä vai pelottiko se? Vähän jänsketti. Ei pelottu. Näytti hyvältä harjoituksessa. Minkälaisia terveisiä? Tämä tulee vasta sitten tulosten jälkeen ulos. Niin minkälaisia terveisiä nyt neille teitä jo äänestäneille laittaisit? Kiitos kaikille äänestäjille ja kesällä nähdään keikoilla. Nyt keväällä jo itse asiassa nähdään ihan kohta keikoilla. Että ollaan menossa Halo Helsingin kanssa samalle keikalle tuolla Kemissä koronarokkiin. Ja hommat jatkuu isolla volyymilla ja ei muuta kuin liittymään pandajengiin ja tulen keikoille. Pitää hauskaa. Mites Elinalla? Että kiitos kaikesta tuesta ja mä oon saanut ihania kannustavia viestejä. Se on ollut tosi kiva juttu, että hommat jatkuu ja töitä tehdään hurjasti. Että toivotaan, että vielä tämän vuoden puolella mahdollisesti tulisi levy ulos. Onko sellaista jo otettu yhteyttä esimerkiksi? No levy tällä hetkellä ollaan tekemässä ihan omakustanteisesti. Mahdollista julkaisijaa sitten etsitään, että toivotaan, että tämän vuoden puolella saadaan ulos. Kiitos ja onnea. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.